Voi pikku Julia, miten sinä oletkin kasvanut? Joo, on se kyllä mukavaa, että olet tullut tänne Vaasaan opiskelemaan. Mitä se energiatekniikka oikein tarkoittaa? Minä tykkään kyllä eniten sellaisista laitteista, joissa on vain yksi nappi, jota painetaan. Viime kerrallakin se puhui jotain jostain roboteista. Ajatella, että se tekee töitä sellaisten metalliukkojen kanssa kaiket päivät. Onko näitä opintolinjoja näin paljon? Ajatella, että mummu pikku Julia saa tavata ihmisiä kaikkialta maailmasta. Toivottavasti se mummun pikku kulta osaa välillä pitää vähän taukoakin, eikä vain istu nenää kirjassa aamusta iltaan. Ehkä minun pitäisi soittaa Julialle. Ei, sillä on varmaan niin paljon kaikenlaista. Jaa, mun pitää laittaa viesti mummolle. Mennään shoppaan. Missähän se huulipuna nyt mahtaa taas olla?